Erittäin loistavaa päivää kaikille. Eletään syyskuun 9. päivää ja tänään lähdettiin muutaman tunnin iltarykäisylle kaverin kanssa tähän kuhaajikaushommiin. Ja ilmanahan meillä on tämmönen oikein komia auringonpaiste ja semmonen 4 metrin tuuli, niin aletaanpa kahtelemaan, onko tänään kalaa syönnillään ja tänään on mahdollisuus oikeasti isonkin kuhaan, niin katsotaan miten käy. Ja ennen kuin aloitellaan, niin tässä tosiaan semmonen 5-7 metriä vettä ja kokeillaan tänne ihan luomuvärejä tuommoista valaakosta vihreätä ja sitten ihan tuommoista ärtsyväriä pinkkiä, niin ne on ollut täällä ainakin ennen hyviä ja kerran aikaisemmin on täällä tosiaan käynyt ja silloin oli havaittavissa, että tässä hyviä kuhia voisi olla, mutta silloin ei ylös asti niitä saatu, niin alettava nakkelemaan ja katsotaan miten alkaa siimat napsua. Joo, lähdet tosiaan liikkeelle tämmöisellä valakkeahoppeella jikillä ja tällä kertaa tosiaan meillä tässä kohdalla on 8,5 metrin syvyys ja lähdetään tuommoisella 15 ramman päällä liikkeelle, niin tänään tosiaan on kuhaennätykset ihan mahdollista saada, että itelläkään kun se kuhaennätys ei ole kuin siihen 2-3 kilon väliin, toki isompi on ollut kiinni, mutta en ole haaviin asti niitä saanut, niin katsotaan miten se on tänään, onko tänään se juhlapäivä. Kaveri on tosiaan saanut tästä hyviä kuhia, niin katsotaan miten käy, mutta eipähän siinä ruvettava nakkelemaan. Perus heittokohteeseen, vajoituspohjaan ja sitten muutama äkäinen kellaus, niin lähdetään semmoisella perustaktiikalla liikkeelle. Tässähän on muikkua ja haukkeja ja ahventa ja kaikkea muutakin kallaa, niin mutta keskitytään tänään siihen kuhaan. Nyt on jonkun kokoinen, mutta ei irtosi peränä. Hittolainen. Oli se varmaan joku 2-3 kilon väliin. 2 kilon minä olen sanonut, että aika lähelle voisi olla. Ei ehkä, en lähde urheilemaan ja kehumaan, mutta oli se hyvä. Ei ollut mikään niinku semmonen, että onko mitallinen vai ei. Vitsi. Ei voi mitään. Saa minä kyllä hyvää vastari, että jarruki oli hyvästi tiukalla. Niin. No kokeillaan uutta. Se ei kyllä varmaan samaa kalaa enää uudestaan ota, mutta jospa se olisi toinen. Nyt siellä on tuossa. Tämä on hyvä ravantu kamerakke. Samanlainen suurin piirtein kuin äsken. Onko hauki vai kuhaa? Kato mikä kuhaa, ei hyvänä aika. No niin, ei saakeli. Oliko ennen? Tuli. Näitten takkis tänne tultiin. Tämä oli kyllä, äsken oli kyllä hyvää kalaa kansa, mutta niin se kyllä tämä. Huhhuh. On kyllä kerrassa. No niin, tässä kuhaennätykset meni kyllä nyt uusiksi. Tuossa heitin ja oli hyvää kalaa kyllä kiinni. Siinä sanoin videolla, että semmonen 2-3 kiloa, niin ei varmaan kauaksi heittänyt, että saattoi olla isompikin. Niin sitten seuraava heitto, se edellinen irtosi tosiaan ja seuraava heitto kohteeseen, niin sitten tarttui kans tosi hyvää kalaa. Ja
saatte ihan ylös asti, niin ruvetaanpa kahtomatta, miltä se kala näyttää. Ja se näyttää siltä, että ennätyks ainakin meni kuule uusiksi. Tämä on kyllä niin komia kalaa, että huhhuh. Katsotaanpa tuota, miten paha sen tuonne haavin tarttuu. Katsotaanpa. Nui. Katsotaanpa, nui. On se kyllä komia kala. Veri tippui, että tuota, niin vähän osumaa otti, mutta tuota, on komia kalaa kyllä. Mitähän me veikattisin? Me punnittaa ja ainakin mitataan tuossa, niin katsotaan sitten paljon se on, jos meillä mitat löytyy. Ei tarvitse miettiä, onko mitallinen. Kala on saatu punnittua ja se oli pikkusen vajaa 4 kiloa, eli oikein niin hienosti meni ennätykset uusiksi. Ja tuli tosiaan tämmöisellä valkoisella hikillä, olisiko tämä joku semmonen 15 senttinen ja 15 rammanen nuppihittu se päässä, niin aletaanpa heittelemään ja katsotaan vieläkö siellä olisi kavereita jäljellä. Niin siinä tosiaan oli ne 2 isompaa kallaa ja katsotaan vieläkö siellä kolmatta olisi. Niin samalla tekniikalla kuin äsken, että heitto kohteeseen, annetaan mennä tuonne pohjaan ja sitten 3 terävää nykäisyä. Tuossa on semmonen 5 metriä vettä tuossa lumpeikon reunassa, niin siitä on hyvä lähteä sitten pohjien pitkin pomputtelemaan. Ja ensimmäinen kala tuli tuohon ihan venneen viereen ennen kuin tarttui ja toinen tarttui tuota kauempaa, niin todennäköisesti ihan eri kalaa. Ja isommalta tämä tuntuikin tämä toinen, vaikka eka hikkala oli hyvää. Eipähän siinä, niin jatketaanpa heittelyä ja katsotaan vieläkö kaloja nousee venneeseen. Saa ensimmäisen kuhan tälle päivälle semmonen reilu mitallinen, niin siitä se lähti tuohon hälläkin päivä käyntiin, niin oikein makia ruokakala. Jatketta. Sitten on taas kala, mutta tuota mahtaa olla joko pikkukuhaa tai sitten olisiko ahve. Kuhaa tämä on, niin ei saakeli irtosi. Ne ei ollut iso, että ei harmita. Seuraavaksi kokeilen tämmöistä pinkkiä. Niin kokeillaanpa mitä se tähän sanoo. Otetaan tuo valakonen pois. Ja äsken meillä tosiaan oli tuo 15 rammanen pää. Niin kokeillaan nyt tämmöistä ihan kymppiä. Niin veikkaan, että se ei ainakaan hirveästi huononna tilannetta. Heitetään 50-10 heittoa ja jos ei kuulu mitään, niin vaihdetaan sitten taas väriä. Niin päästetään vähän kartalle, että onko sillä merkitystä. Onko nyt kaverilla parempi kalaa kiinni? Katsotaan. Ainakin on vapaa sen verran mutkalle, että joku siellä on siimun päässä. Pohjasta tullut, niin se on ainakin sen merkki, että olisi parempi ollut. Niin näkyy ole.
Tää on useamman kilon hauki. Hyvä. Yes. Kyllä se muutaman kilo hauki hyvin on, niin otettiin ruokakala tuosta, niin jatketaan vielä vähän aikaa kalastusta ja sitten lähdetään siirtymään eri kohtaan. Niin. Oikein niin makia kala. Ilta alkaa laskettu tännekin päin ja aletaan pikkuhiljaa laittamaan kamppeita kassaan ja käydään pikkusen vielä läpi tämän päivän tapahtumia ennen kuin aurinko laskee tuonne puitten taakse. Ja jos tätä päivää mietitään, niin meillä oli oikein hieno kalastuspäivä, että saatiin hyviä kaloja siimon päähän ja yksi jopa ylöskin asti. Niin tämän päivän suurin kuha oli tosiaan se 4 kiloa painava kuhaa ja kaveri sai sitten 1 kilon kuhaa ja 3 kilon hauen. Ja varmasti semmonen 2-3 kilon kuha oli siinä alussa kiinnikin, vaan sitä ei saatu sitten ihan näytilleen. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämän kummempaa, niin palataan ensi jakson parissa asiaa. Se on moro!